Tervetuloa avoimen tuotteen hallinta sekä avoimen ja yhteisen rajapinnan hallinta verkkokoulutukseen. Koulutuksen sisältö koostuu kolmesta kokonaisuudesta. Ensimmäinen kokonaisuus käsittelee avoimen tuotteen hallintaa, toinen kokonaisuus avoimen ja yhteisen rajapinnan hallintaa ja kolmas osuus on asioita, jotka on molemmille osa-alueille yhteisiä. Avoimen tuotteen hallinta rajapinta koulutus koostuu kolmesta videokokonaisuudesta. Ensimmäisessä kokonaisuudessa käydään läpi avoimen tuotteen hallinnan yleisesittely. Toiseen videoon tulee avoimen tuotteen hallinnan pohjamallien esittely, avoimen tuotteen hallintamallin pohjadokumentti sekä avoimen tuotteen hallintamallin tekeminen. Avoimen tuotteen hallintamallin tekeminen ja tuotteen hallintamallin esimerkit kuuluu sitten videoon 3. Avoimen ja yhteisen rajapinnan hallintakoulutus koostuu kolmesta osasta, jotka kaikki tulevat samaan videoon. Ensimmäisesti käydään läpi avoimen ja yhteisen rajapinnan hallinnan yleisesittely. Sitten käydään läpi avoimen ja yhteisen rajapinnan hallintamalliesimerkit ja avoimen ja yhteisen rajapinnan hallintamallin pohjadokumentti. Ja viimeiseen videoon tulee sitten niin rahoitusmallit ja niistä esimerkkejä sekä lopuksi yleisesti kysyttyjä kysymyksiä. Koulutusmateriaali ja siihen liittyvä videomateriaali kannattaa käydä numeroidussa järjestyksessä läpi. Avoimen tuotteen hallinta, yleiskuvas avoimesta tuotteen hallinnasta. Tässä esityksessä käydään läpi, mitä on ohjelmistotuotteen hallinta yleisesti ottaen, mitä on ohjelmistotuotteen hallinta julkisella sektorilla ja mikä on avoimen tuotteen hallintamalli. Mitä on ohjelmistotuotteen hallinta? Ohjelmistotuotteen hallinnalla tarkoitetaan toimia, jotka mahdollistavat ohjelmiston hallitun kehityksen ja ylläpidon sen koko elinkaaren aikana. Tällaisia ovat esimerkiksi asiakkailta kerättävien kehitystarpeiden tunnistaminen, uusien versioiden kehittäminen, ohjelmiston teknisen tuoreuden varmistaminen sekä ylläpitopalvelut. Hyvällä tuotteenhallinnalla aina varmistetaan, että tuote pysyy markkinoilla ja asiakkaiden tarpeita vastaavana ja siten tuotteille löytyy tulevaisuudessakin käyttäjiä. Perinteisesti ohjelmistoalan yritykset tekevät tuotteenhallintaa omistamilleen ohjelmistoille. Jos ohjelmistotuotteen hallintaa ei ole siellä ohjelmistotalossa, niin tuote ei kehity asiakkaiden ja markkinoiden tarpeita vastaavasti, jolloin tuote häviää markkinoilta. Ei ole ostajia tuotteille, jotka eivät vastaa asiakkaiden tarpeita. Ja ohjelmistotalojen menestymisen perusedellytys on ohjelmistojen tuotteiden laadukas tuotteenhallinta. Mitä tarkoittaa tilanne, jossa tuotteen hallintaa aletaankin tekemään julkisella sektorilla? Usein on pyritty siihen, että julkinen sektori tai julkisen sektorin organisaatiot omistavat ohjelmiston, koska halutaan alkaa välttämään toimittajaloukkuja, tilanteita, joissa vain yksi toimittaja pystyy tarjoamaan kehityspalveluita. Halutaan ohjata paremmin sekä nopeuttaa ohjelmiston kehittämistä, sekä jakaa kehittämiskustannuksia toimijoiden kesken sekä välttää liiallisia ylläpitokustannuksia. Mutta jos julkinen organisaatio haluaa omistaa ohjelmiston, niin heidän on itse tehtävä se tuotteen hallinta, joka aikaisemmin on kuullutkin sille ohjelmistotalolle, joka sen ohjelmiston omistanut. Ja syyt on ihan samoja kuin ohjelmistotaloillakin. Jos se tuote ei kehity kuntakäyttäjiä tarpeita vastaavaksi. Tuote ei leviä julkisella sektorilla, koska kukaan ei uskalla ottaa ohjelmistoa käyttöön, jos ei tiedetä ohjelmiston elinkaarta. Ilman tuotteenhallinnan kustannuksia ei säästy, vaan pahimmassa tapauksessa jokainen kunta rahoittaa samoja ominaisuuksia useampaan kertaan. Ja joudutaan edelleenkin siihen toimittajaloukkuun, koska jokainen kunta kehittää oman version yhteisestä ohjelmistosta valitsemansa kumppanin kanssa. Eli mikäli ei ole tuotteen hallintaa, niin me kohdataan ihan samat ongelmat myös
meidän itse kuntien omistamilla ohjelmistoilla kuin niillä, jotka ohjelmistotalokin omistaa. Ja ilman laadukasta tuotteen hallintaa, niin yhteisen kehittämisen ja kuntien välisen yhteistyön hyödyt menetetään ja pahimmassa tapauksessa lisätään haasteiden määrää entisestään. No, mikä on avoimen tuotteen hallintamalli? Se on yhteisesti sovittu toimintamalli, jonka avulla julkisen sektorin toimijat hallitsevat yhteisesti omistamaa, kehittämää ja rahoittamaa ohjelmistoja. Keskeisinä asioina on kuvata tuotteen hallintasuunnitelma, jossa määritellään tuotteen omistajuus, eli kuka omistaa tämän tuotteen. Usein omistajaksi määritellään kunnat. Tuotteelle tulee määrittää se tuotepäällikkö tai palvelunhallinnoija. Tuotepäällikön tehtävänä on huolehtia sen tuotteen kehittämisestä ja kehittymisestä. Tulee määritellä tuotteen elinkaaren hallinta, eli miten sitä tuotetta ylläpidetään, miten sitä kehitetään. Ja sitten tärkeimpänä asiana on se, että miten sitä jatkokehittämistä ja ylläpitoa rahoitetaan. Ja avoimen tuotteen hallintamallin käyttäminen synnyttää julkiselle sektorille uusia rooleja ja tehtäviä toimintaympäristöön. Tässä kuvassa on lyhyesti kuvattu ja yksinkertaistettu, että minkälaista on nyt toiminta, kun toimittaja omistaa ohjelmisto. Tässä vasemmassa reunassa näkyy ohjelmistotalo, joka toimii ohjelmiston omistajana, jolloin ohjelmistotalo omistaa tämän ohjelmiston X. He laatii siihen oman tuotteen hallintasuunnitelman. Heillä on idea, ajatus siitä, että miten sitä tuotetta kehitetään. Heillä on tuotteeseen dokumentaatio, se on teknistä dokumentaatiota, se on markkinointidokumentaatiota tai mitä tahansa dokumentaatiota, mitä ohjelmistotalo tarvitsee sen ohjelmiston ylläpitämiseksi. Usein he nimeää sille tuotteelle tuotepäällikön, eli henkilön, joka vastaa sen tuotteen kehittymisestä. Ja kun asiakas, tässä tapauksessa kunta, haluaa ottaa ohjelmiston käyttöön, niin asiakas ostaa joko käyttöoikeuden siihen ohjelmaan, joko SaaS-palveluna tai käyttöoikeuslisenssinä. Kun tämä sopimus on syntynyt ja ohjelmiston käyttö aloitettu, niin alkaa vuorovaikutteinen kehittäminen ohjelmistotalon ja asiakkaan kanssa. Usein pidetään erilaisia asiakastapaamisia, on niin sanottuja käyttäjäpäiviä, joissa sitten asiakkailta kerätään ominaisuustarpeita ja kehittämistarpeita yleensäkin. Sen jälkeen ohjelmistotalo tekee uuden version, joka rahoitetaan erikseen, tai sitten se rahoitetaan ylläpitomaksuilla. Tällä tavalla toiminta periaatteessa menee. Mutta kun tilaaja, eli tässä tapauksessa kunta, omistaakin sen ohjelmiston, niin toimintaympäristö muuttuu aika lailla erinäköiseksi. Omistajuus tarkoittaa sitä, se ei olekaan enää siellä ohjelmistotalolla, vaan omistajarooli omistaa sen ohjelmiston, mutta tässä tapauksessa ei luo itselleen ansaintamallia ohjelmiston jakelusta tai myynnistä, vaan järjestää tuotteen hallinnan sille ohjelmistotalolle. Esimerkiksi kunnat yhdessä. Tässä keskellä näkyy jakelupaikka, eli se ei olekaan enää siellä ohjelmistotalossa se jakelu, vaan se voidaan jakaa jostain jakelupaikasta. GitHub on yksi sellainen suosittu paikka, mistä ohjelmistoja voidaan jakaa, mutta toki muitakin jakelutapoja on. Tämä ohjelmisto, minkä kunnat omistaa, löytyy täältä jakelupaikasta. Ja nyt tulee uusi rooli, tuotepäällikkö, joka ei olekaan nyt enää sieltä ohjelmistotalosta. Se voi tulla esimerkiksi kuntien valitsemasta toimijasta. Se voi olla Kuntaliitto, se voi olla kuntien Tiera, se voi olla isäntäkunta tai joku muu kunta tai toimija, joka pystyy tekemään tuotepäällikön tehtäviä.
Sitten ei olekaan enää yhtä ja ainoaa ohjelmistotaloa välttämättä siinä kehittäjäyhteisössä, jotka tarjoaa niitä kehittämispalveluita siihen ohjelmistoon. Siellä voi olla useita ohjelmistotaloja. Sitten tänne voi syntyä tämmöinen asiantuntijayhteisö, joka ei tuota varsinaisia kehittämispalveluita tälle ohjelmistolle, mutta voi tarjota tällaisia erityisasiantuntijapalveluita siihen ohjelmistoon. Voi tarjota niitä laadunvarmistuspalveluja, avoimuuden valvontaan, palveluita ynnä muita. Nämä voi tulla konsulttitaloilta. Ja sitten se käyttäjäyhteisö, mikä tässä tapauksessa on kunnat, niin se on sitten joukko kuntia, jotka toimii sen laaditun tuotteenhallintasuunnitelman mukaisesti ja käyttää sitä ohjelmistoa. Ja täältä jakelupaikasta löytyy ohjelmistosta ne versiot, jotka on sovittu sinne laitettavaksi. Ja sieltä löytyy myös se tuotteenhallintasuunnitelma, joka kunnat ovat laatineet. Ja sitten tuotteen dokumentaatio, jossa kerrotaan siitä tuotteesta, mitä se tuote pitää sisällään. No sitten vähän, miten nämä uudet roolit ja tehtävät muuttuu, kun mennään tämmöiseen avoimeen tuotteenhallintamaailmaan. Kunnille tuleekin uusi tehtävä, on se tuotteenhallinta, joka aikaisemmin on ollut niillä ohjelmistotaloilla, niin nyt se on tällä omistajalla, eli kunnalla. Luonnollisestikaan tämä tuotteenhallintaa ei välttämättä tarvitse itse tehdä. Se voidaan järjestää joltakin toimittajalta. Mainitsin äsken Kuntaliiton, Kuntien Tiedon, Isäntäkunta tai joku muu taho. Kunnista tulee se käyttäjäyhteisö, joka aktiivisesti tunnistaa niitä kehitystarpeita ja kehittää niitä yhteistyössä muiden kuntien kanssa. Tulee tämä uusi rooli, josta mainitsinkin. Koska kunnat eivät välttämättä tee sitä tuotteenhallintaan, niin toimintaympäristöön tulee uusi toimija, jota voidaan kutsua myös palvelunhallinnoijaksi. Ja tämä palvelunhallinnoija tuottaa tälle yhteiselle tuotteelle, avoimelle tuotteelle, muun muassa tuotepäällikön kautta palvelunhallinnoijan tai koordinaattorin tehtäviä, ihan millä nimellä tätä halutaankin kutsua. Mutta tuotepäällikkö huolehtii siitä tuotteesta ja vastaa sen kehittymisestä. No, ohjelmistotalojen rooli muuttuu pikkasen, eli se ansaintamalli syntyy kehittämisen ja käyttöönoton sekä ylläpidon asiantuntijapalveluista. Kun sitä tuotetta kehitetään, siihen kehitetään uusia versioita, niin ohjelmistotalot voivat osallistua sen uuden version kehittämiseen, tai kunta usein tarvitsee tukea sen ohjelmiston käyttöönotossa, niin ohjelmistotalot voivat sitten tarjota myös palveluita sen ohjelmiston käyttöönotossa. Ohjelmistotaloilta jää nämä tuotteenhallintatehtävät pois, koska tuotteen omistaa kunnat. Eli tuotteenhallinnasta vastaa se kuntien valitsema toimija. Ohjelmistotalot jatkossa pystyisivät tarjoamaan kehittämispalveluita useammalle tuotteelle, eli jos jakelupaikassa on vaikka 10 avointa tuotetta, joita kunnat käyttävät, niin ohjelmistotalo voi tutustua näihin kaikkiin ohjelmistoihin ja tarjota omia asiantuntijapalveluita näille kaikille 10 tuotteille, eikä vain niihin tuotteisiin, joihin heillä on omistusoikeus. Ja asiantuntijat, voidaan tulla kokonaan uusia asiantuntijatoimijoita, jotka tekevät sen tuotepäällikön tukena esimerkiksi avoimuuden edunvalvontaa sekä laadunvalvontaa ynnä muuta. No miten se toiminta muuttuu sitten, kun mennään yhteiseen kehittämiseen? Avoimen tuotteenhallinnassa vaaditaan kunnilta ennen kaikkea avoimuutta. Täytyy kertoa asioista, mitä he aikovat ja haluaisivat tehdä sen ohjelmiston kanssa. Halua kehittää yhdessä sitä ohjelmistoa ja ennen kaikkea kykyä tehdä kompromisseja. Kun jokaisella kunnalla on vaatimuksia sen ohjelmiston suhteen, ne vaatimukset voivat olla pikkasen erilaisia, niin on tärkeää löytää että yhteisymmärrys siitä, että mikä se asia on, mikä tehdään.
Ja täytyy ymmärtää siitä, että kunnat eivät tässä kohdin kilpaile keskenään, vaan toimimme yhteisillä verorahoilla, jolloin on järkevää tehdä yhteistyötä. Mutta tärkeää on myös ymmärtää, että ohjelmistotaloillekin pitää syntyä ansaintamalli. Vaikka kunnat omistaa sen ohjelmiston, niin pitää olla mielekäs ansaintamalli myös ohjelmistotaloille. Ilman sitä mielekästä ansaintamallia, niin sille tuotteelle ei tule niitä ohjelmistotaloja, jotka tarjoavat niitä kehittämispalveluita. No, ohjelmistotaloilta vaaditaan luonnollisesti samaa avoimuutta. Pitää pystyä kertomaan se, että he ovat tässä ohjelmiston kehittämisessä mukana. Pitää olla halua kehittää yhdessä muiden ohjelmistotalojen kanssa. Ei saa syntyä sellaista tilannetta, että joku ohjelmistotalo tekee siihen kehitystyötä, niin me emme tee sitten siinä mukana, emmekä jaa kokemuksia. Eli täytyy pystyä tekemään yhteistyötä. Ja heidän myös täytyy ymmärtää se heidän ansaintamalli. Eli he eivät omista enää ohjelmistoa, vaan tarjoavat siihen omia kehityspalveluita. Ja heidän pitää noudattaa niitä yhteisiä sääntöjä. Usein avoimille tuotteille määritellään tiettyjä arkkitehtuuriasioita, tiettyjä asioita, joilla varmistetaan sen ohjelmiston tekninen laatu, niin ohjelmistotalojen tulee noudattaa niitä määräyksiä ja ohjeita. No, tämä tuotepäällikkö, joka syntyy tähän toimintakenttään, niin heiltä vaaditaan asiantuntemusta toimia tässä tuotepäällikön tehtävänä ja hallinnoida toisen omistamaa tuotetta. Pitää tietää perusasiat, miten ohjelmistotuotetta kehitetään ja miten sitä hallinnoidaan. Pitää olla koordinointi- ja yhteistyökykyä. Pitää pystyä järjestämään palavereita, tapaamisia käyttäjäkuntien kanssa, koostaa heidän ideoita, harmonisoida niitä yhteisiä ideoita ynnä muuta. Ja ennen kaikkea tuotepäällikön pitää rakentaa toimiva palvelumalli, jotta kunnat kokevat saavansa lisäarvoa tuotepäällikön tai palvelun hallinnoijan käyttämiseen. Ilman sitä lisäarvon tuntemista, niin kunnat ei mielellään rahoita tällaista tuotepäällikköä, jos he kokevat, että siitä ei ole mitään hyötyä. Ja sitten tässä roolissa asiantuntijayhteisöltä niin vaaditaan kykyä tuottaa näitä asiantuntijapalveluita avoimuuden ja laadun hallintaan sekä tuotteen hallintaan. Tässä oli johdatusosio avoimen tuotteen hallintaan.